Mä oon Sini Majuri, mä oon lasitaiteilija ja muotoilija ja erikoistunut erityisesti teknologian ja lasin yhdistämiseen. Taiteilijana kiinnostunut se, että me katsotaan maailmaa ja toisiamme aina omasta näkökulmasta. Ja on tosi harvinaista, että pystyy astumaan pois siitä tavasta katsoa toista ihmistä ja kyseenalaistamaan myös sitä omaa näkökulmaa. Mä oon aina pitänyt lasia sillä tavalla sellaisena tiedon ja ymmärryksen materiaalina. Ja se on aina ollut sellainen, joka paljastaa jotakin näkymätöntä, vaikka universumin tai solut. Mutta samalla sillä on potentiaali myös vääristää. Se päästää valo läpi, mutta se voi myös manipuloida sitä, mitä me nähdään. Ja just tohon yksityiskohtaan mä halunnut tarttua siihen, että miten meidän näkemää pystyy, miten siihen voi vaikuttaa. Ja toisaalta mikä on meidän oma vastuu, että kun me katsotaan vaikka toisiamme, niin pystytäänkö me itse muuttamaan meidän omaa näkökulmaa ja miten harvinaista sekään on. Se Ornamo-säätiön apuraha, niin oli upeaa saada niin eri alan ihmiset yhteistyöhön. Mä oon Laura Mertz, mä oon kuvataiteilija ja muotoilija. Mä oon erikoistunut mun työssä julkiseen taiteeseen ja kuvitustaiteeseen ja teen lastenkulttuuria paljon ja osallistavaa taidetta. Eli meidän projektin tavoitteena on luoda parempia, virikkeellisempiä leikin ympäristöjä lapsille kaupunkitilassa. Nämä on tosiaan mun ja mun isän yhdessä yksittäin veistämiä. Se on tosi mielenkiintoista, kun tälle ei tosiaan ole mitään rakenteluohjeita, vaan idea on se, että saa tehdä näistä palikoista, voi tehdä ihan mitä haluaa. Se on tosi mielenkiintoista aina nähdä, että mitä niin kuin lapset tai muut keksii näistä, ja se on usein tosi erilaista kuin mitä mä rakentelisin niistä. Eli mä haluan mun työlläni kannustaa ihmisiä luovuuteen ja omaan leikkimiseen. Mä haluan korostaa ilon ja luovuuden, mielikuvituksen merkitystä ja sen tärkeyttä niin kuin oppimisessa ja yleensä osana meidän arkea. Apurahaprojektissa haluan kehittää muotoiluratkaisuja ja teoksia, joilla elävöitetään lapsille suunnattuja tiloja kaupungissa. Eli luodaan virikkeellisiä, kiinnostavia, uudenlaisia leikin ympäristöjä, joissa muotoilulle on iso osa. Ja projektissa ajatuksena on, että lapset otetaan osaksi sitä suunnitteluprosessia työpajojen muodossa. Mä oon tekstiilitaiteilija Niina Hiltunen ja tällä hetkellä mun työskentelyn keskiössä on ääni. Kuinka ääntä voi muuttaa nykytekstiilitaiteeksi, nähtäväksi, koettavaksi taideteokseksi. Mä työstän sellon ja kontrabasson käytettyjä kieliä, puran niitä alkutekijöihinsä, irrotan kerrokset toisistaan ja kasaan ne uudestaan jollain muulla tekniikalla. Mua kiinnostaa se, mitä siellä kerrosten välissä on ja mitä siellä tapahtuu. Mikä se on se soiva hiljaisuus, missä materia muuttuu toiseksi ja jossa jokin mahtuu liikkumaan, missä energia vaihtaa lajia tai suuntaa tai että sitähän mä tässä yritän selvittää, purkaa kieliä osiin, yhdistää ne uudestaan uudella tavalla, erilaisella tavalla, joksikin ihan muuksi kuin mitä ne oli. Ja jossa se äänen värähtely on kuitenkin läsnä ja vahvasti mukana. Me on Henri Judin ja olen huonekalumuotoilija. Suomalainen muotoilu on mun mielestä aivan maailman huippua, mutta se on myös kovin
vakavamielistä ja se muotoilumaailma on semmoinen aika maskuliininen. Mä oon harrastanut dragia tässä nyt parisen vuotta ja mun drag-hahmo on Karjalan piirakka. Hän on paistopisteen kuivin, helpoin ja halvin snack. Karjalan piirakka tulee Joensuusta ja monesta muustakin asiasta. Drag on tosi vaativa taiteenlaji, mutta se on kaikkea muuta kuin vakavamielistä. Dragin avulla leikitellään usein just sukupuolirooleilla ja rikotaan niiden rajoja. Ja drag on mun mielestä tosi hyvä keino osoittaa vähän myös tämän muotoilumaailman vääristyneitä sukupuolijakaumia. Mä haluaisin tuoda myös omaan muotoiluun elementtejä ja keinoja tästä dragin perusajatuksesta, niin kuin hauskuutta ja iloa, rohkeutta, näyttävyyttä ja semmoista anteeksi pyytelemättömyyttä. Asiat voi ottaa tosissaan, mutta niitä ei tarvitse ottaa vakavasti. Mun yksi ammatillinen unelma olisi oikeastaan myös pystyä olemaan ammattilainen näissä molemmissa, olla muotoilija ja drag-artisti. Mä sain Suomen New Yorkin kulttuuri-instituutin residenssin New Yorkista ja sehän on tunnetusti dragin pääkallopaikka. Niin mä aion mennä sinne imemään kaikki vaikutteet ja tätä projektia on myös Ornamo-säätiö tukenut. Halusitte tai ette. Mä oon Miia Kallio, kuva- ja keramiikkataiteilija ja mä oon toteuttanut tällä Ornamo-säätiön apurahalla Kotimainen savi tutuksi -hankkeen. Ja mä oon toiminut kuvataidekoulujen opettajana vuodesta 1998 alkaen ja tehnyt omaa taiteellista työtä saman aikaan ja mun päämateriaali on kotimainen punasavi. Ja tässä hankkeessa tavoitteena on lisätä kotimaisen punasaven käyttöä taiteen perusopetuksen piirissä, eli siis kuvataidekouluissa. Ja niissä kotimaisen saven käyttö on tässä viime vuosikymmeninä vähentynyt huikeasti ja myöskään sitä osaamista sen saven käyttöön ei enää ole samalla lailla kuin mitä oli vaikka 20-30 vuotta sitten. Ja tämä on kotimaista materiaalia ja nykyään käytetään tosi paljon Euroopasta tuotua teollisesti valmistettuja savimassoja. Tämä on kestävämpi vaihtoehto ja se on mulla pääpointtina siinä, että minkä takia mä tätä haluan edistää tämän käyttöä kuvataidekouluissa. Tämä Kotimainen savi tutuksi -hanke, tämä on Ornamo-säätiön rahoittama ja ilman tätä avustusta mä en olisi tätä pystynyt tekemään. Tämä osaaminen olisi jäänyt niin kuin pienen piirin haltuun ja mä oon tosi tyytyväinen, että tämä on nyt lähtenyt tämä hanke lentämään. Tästä on tullut mulle koulutuspyyntöjä ja tämä itse materiaali on Kuvataidekoulujen liiton sivuilta vapaasti kaikkien saatavissa. Tämä on niin kuin todellakin kotimaisen saven uusi alku. Mun nimi on Alex Pär ja työskentelen muotoilutoimistossa pääasiassa tilojen ja palveluympäristöjen kehittämisen parissa. Ja työn ohella nyt viimeistelen opintoja tuolla Aalto-yliopistossa, missä mä oon keskittynyt erityisesti tämmöiseen materiaalilähtöiseen muotoiluun keramiikan ja laattovalmistustekniikoiden kautta. Ja tällä Ornamo-säätiön apurahalla sain toteutettua tämmöisen projektin, jonka lähtökohtana oli tutustua selluloosaan ja toisaalta sitten kehittää itse tämmöinen selluloosapohjainen materiaali taidekäsityön kontekstiin. Eli minua kiinnosti etsiä keramiikan rinnalle tämmöinen biomateriaali, joka olisi ekologisempi kuin sitten mitä keramiikka on elinkaareltaan. Tähän projektin vaiheisiin kuului erilaisia materiaalikokeiluja ja materiaalin kehittämistä, jota mahdollisti osaltaan työskentely tuolla Aalto-yliopiston ChemArts-laboratoriossa. Ja lopulta valmistin sitten tästä kehittämistä materiaalimassasta tämmöisen reliefityön prototyypin ja pelkistäen toi massa on hampunpäistärettä ja sitten metyyliselluloosaa. Ja työskentely jatkuu nyt tämän materiaalin parissa, eli jatkan sen jalostamista ja ominaisuuksien ymmärtämistä ja toistaiseksi esimerkiksi sen muoton kuivattamisessa on vähän haasteita, eli koitan niin kuin muottia kehittämällä ja kuivatusprosessia kehittämällä saada sitä paremmin hallintaan, esimerkiksi kuperaan tai kaarviin muotoihin kuivattamista varten, jota voisi sitten käyttää vaikka valaisimen
valmistamiseen. Tämä projekti on ollut tietyllä tapaa aika hyppy tuntemattomaa ja haastava, mutta samalla jos mä ajattelen pitkällä aikavälillä, mulla on haaveena perustaa tämän päätyöni ohella ateljetoiminta ja näen, että tämmöinen selluloosipohjainen biomateriaali on siinä ihan keskeinen osa sitä toimintaa. Että varmasti jatkan keramiikan parissa myöskin, mutta että sen rinnalla olisi sitten tämmöinen biomateriaali. Mä oon Hanna Kölhi, palvelumuotoilija, organisaatioiden kehittäjä ja yrittäjä. Mun uusia alkuja -projekti oli mun ProGradu-tutkielma, jossa mä tutkin organisaatiokulttuurin muotoilua julkisella sektorilla. Kiitos Ornamo-säätiön apurahan, mun oli mahdollista monimenetelmällisesti kerätä aineistoa työntekijöiden näkemyksistä organisaatiokulttuurin muotoiluun ja heidän osallistamiseen liittyen. Mä pääsin tosi syvälle heidän tulkintojen tulkitsemiseen, ymmärtämiseen, josta löytyy mun päätutkimustulos. Organisaatiokulttuurin muotoilussa työntekijät haluavat osallistua muotoiluun ja muutokseen. Heillä ei usein ole muutoskyvykkyyttä siihen. Lisäämällä muutoskyvykkyyttä joka hetki arjessa me saadaan onnistuneempia organisaatiokulttuurin muutoksia myös julkisella sektorilla. Mä oon Raija Jokinen, tekstiilitaiteilija ja tässä Ornamo-säätiön tukemassa projektissa mä käytän tällaista kierrätettyä pellavakangasta, josta Helsingin paperipajalla olen jauhanut paperimassoja, joita mä käytän sitten erilaisiin esimerkiksi koruihin tai taideteosten materiaaleihin. Ja mä oon nimenomaan yrittänyt löytää siinä erilaisia luonteita niin, että mä hyödynnän tätä pellavan kutistuvuutta niin, että se tuntu muuntuu siitä normaalista tekstiilin pehmeydestä aika kovaksi. Ornamo-säätiön tuella mä oon päässyt työskentelemään Helsingin paperipajalle, jossa mä voin käyttää erilaisia työvälineitä, muun muassa hollanteria, niin että mä voin jauhaa kierrätetystä pellavakankaasta erilaisia paperimassoja, joita käytän sitten korujen valmistamiseen sekä taideteosten materiaalina. Joskus aikoinaan uran alussa 90-luvulla osallistunut Tallin Arkin, silloisen tämmöisen Helsingissä olleen paperityöpajan kursseille. Ja siitä avautui semmoinen mielenkiintoinen maailma, niin kuin paperi. Sen jälkeen sitten aloin kehitellä koruja siitä paperista ja myöskin taideteoksia vähän isompia. Apurahan turvin mä oon voinut niin kuin palata vähän sinne taaksepäin ja jatkaa tavallaan siitä pisteestä, mihin ne mun kokeilut silloin aikanaan jäi, koska silloin sitten niin kun mulla ei ollut mahdollisuutta jauhaa kuituja paperin tekoa varten niin kuin hollanterilla. Nyt niin kun on löytynyt sellaisia uusia ratkaisuja niihin ongelmakohtiin, joita mulla silloin ihan selkeästi niissä oli. Mä oon Kiira Keskihakuni, graafinen suunnittelija ja Boven kissan kiipeilykalusteen toinen keksijöistä. Mä oon Marjut Alitalo ja mä oon sisustusarkkitehti ja Bovenin keksijöistä se toinen. Muistaaksä, mikä oli se juttu, kun me alettiin piirtää tätä, että mitä me haluttiin tuoda markkinoille? Mikä oli se, että minkälainen kissapuu me haluttaisiin tehdä? Ei löydy semmoista, mitä me halutaan, toivotaan. Oikein semmoista niin kuin suoraan, minkä haluaisi itselleen kotiin. Ja pieneen tilaan. Joo. Se keskustelu lähti siitä, että me haluttiin tuoda jotain uutta semmoiseen kertakäyttökulttuuriin ja ajatella myöskin sitä, että lemmikkituotteet voi olla yhtä laadukkaita kuin mitkä tahansa kalusteet. Nyt kun meillä on vihdoin viimein tästä patentti valmiina, niin pystytään edistämään myöskin sitä, että saataisiin jossain vaiheessa markkinoille tämä tuote. Eli me etsitään sellaista yhteistyökumppania, joka pystyisi aloittaa tuotannon. Tämä on ollut Habitaarissa esillä.
Sieltä tuli tosi paljon hyvää palautetta. Osasto oli keskiviikkona aivan täynnä. Niin oli. Ja siitä iso kiitos Ornamon säätiölle apurahasta, että me saatiin tehtyä hienot markkinointimateriaalit ja messuosaston teippaukset ja esitteet ja kaikki, jolla me pystyttiin myöskin niin kuin liftaamaan sitä kokemusta. Mä oon Ninni Pärnänen, mä oon taiteilija ja muotoilija ja mä työskentelen Helsingissä, täällä mun työhuoneella pääsääntöisesti. Mä oon työskennellyt puun kanssa, se on yksi mun materiaaleista, mitä käytän, ja erityisesti koivuvaneri. Ja mun vaneri tulee tehtaalta Lohjalta, Mahoganin tehtaalta. Ja mulla tuli sellainen ajatus, jota mä sitten kysyin tehtaan johdolta, että mitä jos mä tulisin työskentelemään sinne tehtaalle. Ja mä sain sieltä huoneen ja kaiken materiaalin, mitä mä keksin siellä käyttää. Ja kun mä menen sinne, niin mä näen maiseman Suomesta, joka sitten vuoden aikojen vaihtelussa muuttuu harmaan, surullisen, luurankomaisen maiseman. Mä oon kerännyt sieltä sit matkalta erilaisia luontolöytöjä, pieniä oksia. Ja mä oon myös kerännyt sieltä tehtaalta semmoista ylijäämämateriaalia, mitä siellä jää kaikesta siitä heidän prosesseistaan yli. Sitten tämä on ehkä johdatellut siihen, että mä oon myös maalannut sitä materiaalia mustalla musteella. Ja se muste juoksee niihin puun syihin ja se maisema siirtyy sinne mun työskentelyyn sieltä bussimatkalta. Ja se onkin kaunista. Ja se estetiikka, mitä mä niin kun kaipaan, niin löytyy siitä harmaan ja mustan sävyistä, jotka tulee niihin mun teoksiin, jotka kuvastaa sitä maisemaa siinä bussimatkalla. Sitten mä oon myös prässännyt niitä luontolöytöjä tämmöisille pehmeille puulevyille. Ja se prässäys on kauhean nopea tapahtuma. Nämä on vähän niin kuin fossiileita, mutta ne on tämmöisiä niin kuin hyvin nopeasti ja ehkä väkivaltaisestikin tapahtuneita fossiileita. Se on mulle semmoinen viite siitä, että miten me ihmiset kohdellaan meidän ympäristöä ja luontoa. Kiinnostaa tämmöiset niin kuin materiaalilähtöiset työt, jossa tulee jonkunnäköinen oivallus siitä, että mitä se materiaali on ja mistä se on kotoisin. Ja se yllättää sillä olemuksellaan ja näiden asioiden edessä mä aina ihmettelen.